Niin, eli minä olen Aholan Merja ja minä olen tullut tässä Sodankylän kunnalla, teen ruokapalvelupäällikön. Et minun varsinainen virka on ruokapalvelupäällikkönä. Mutta sitten minä teen semmoinen 5-60% työajasta, teen erilaisia lähiruokaan liittyviä hankkeita. Ja ne hankkeet on itse asiassa niillä kehitetty keskuskeittiötoimintaa. Sodankylän keskuskeittiöhän oli silloin, että kun minä aloitin täällä silloin vuonna 2012, niin täällä oli 4 erillistä pientä valmistuskeittiötä tässä keskellä kylää, ja se minun tehtävä oli siinä vaiheessa niin organisoida tämä paketti niin, että siitä tulee toimiva. Ja tietenkin siinä haettiin sitä kustannustehokkuutta, mutta siinä samassa vaiheessa sitten valtuusto teki päätöksen, että Sodankylän kunta ryhtyy käyttää mahdollisimman paljon siinä uudessa keittiötoiminnassa sitten lähiruokaperiaatteet. Siinähän me sitten oltiin niin oikeasti sen haasteen edessä, kun kaikki keittiötoiminta oli aina ajateltu siihen, että 90-luvun lama kun tuli, niin silloin niin kunnat vähensi henkilöstöä, niin teollisuus huomasi, että hehän tekee meidän työt. Silloin tuli kypsät lihat, kypsät perunat, kaikki, eli tavallaan alkoi tulla nämä komponentit keittiöihin, mistä yleensä kootaan se ruoka. Niin se haastehan tuli sitten siihen, että meillä täällä ei ole teollisuutta, eikä meidän pitää niin lähteä palata takaisin sinne juurilleen, eli nyt ei kehitetty, vaan palattiin takaisin juurilleen. Nyt jos me lähdetään miettimään tätä aluetaloutta ja paikallistaloutta, niin siinä mielessä tämän päivän hankintalaki, se itse asiassa se ei kiellä mitään, vaan se kehottaa. Siellä laissahan on sanottu, että tarjoukset pitää suunnitella niin, että PK- ja mikroyritykset pitäisi päästä tarjoamaan niihin tarjouksiin. No jos otetaan esimerkiksi se liha esimerkkinä, se on minusta siinä mielessä hyvä esimerkki, koska ei kunnan kynnet pysty siihen, että me ostettaisiin paistia ja filettä ja tämmöisiä kalliimpia ruho-osia, että me ostetaan se halvempi ruho-osa. Me ollaan kehitetty sitten se reseptiikka, millä me itse pystymme sen kypsentämään niin, ja niin ei ole huonoa raaka-ainetta, vaan se vaatii sen pidemmän kypsytysajan. Niin me hyödynnämme sen. Toki mekin ostamme joskus sitä paistia ja pihviä, mutta se on hyvin harvoin. Se ensimmäinen ajatushan oli, että silloin kun tämä teollisuus tuli ja se alkoi kypsentää ne lihat ja kypsentää ne kasvikset ja kalat ja kaikki, niin me itse asiassa asun Kittilässä. Ja niin kun me ajelin tuota väliä, mulla on tunnin työmatka mennen tullen, niin minä ajattelin, että miksi mekin ei osata tehdä, jos teollisuuskin osaa. Ja siinä vaiheessa minä lähdin, soitin Rainer Peltolalle tuonne Lukelle ja kysyin Rainerilta, että olisiko mahdollista, että minä saisin siihen rahoituksen, että testaisin laboratoriossa, että jos minä lähden testaamaan, että osataanko me tehdä näitä tuotteita itse ja kuinka pitkät niissä on säilyvyysajat. Ja minä hain sitä 6 viikkoa. No sen jälkeen sitten kun me oltiin saatu ne testaukset, niin me tehtiin semmoinen pilottikeittiö sinne vanhaan terveyskeskukseen, missä me aloin kouluttaa meidän henkilökunta. Me ostettiin ensimmäisiä jääkaappivaunuja, koska ei kannata rakentaa miljoonan rakennusta, jos et se ole testannut, jos et se ole suunnitellut ne prosessit läpi. Et meillähän tehdään hyvin paljon keittiöitä Suomessa. Että se suunnitellaan se keittiö, pukataan se pytinki pystyyn. Sitten tullaan äimistelemään sinne sisälle, että mitä täällä tehdään. No, kylmävaunut tuli siinä vaiheessa esille, kun me lähdettiin suunnittelemaan se jakelukeittiöverkosto. Niin jakelukeittiöverkostossa olisi pitänyt suunnitella isot kylmiöt samaten. Me lähdettiinkin miettimään, että energiatehokasta, että jos meillä on jääkaappivaunu, sillä jakelukeittiössäkö ei ole sitä kylmiötä, vaan se vaunu siirtyy sinne jakelukeittiöön ja pannaan töpseli seinään. Se on siellä jääkaappina.
ja kun se on tyhjä, se palautuu meille takaisin. Et täältä haetaan sitä säästöä, että sitten taas siirretään se siihen laadukkaampaan raaka-aineeseen. Me säästetään varmaan sillä lailla, että kun normaalisti usein keskuskeittiö vie joka päivä sitä lämmintä ruokaa. Ja varsinkin, että jos se viedään lämpimänä se ruoka, niin meillä on 2-3 kuljetuspäivää viikossa. Et me säästetään sillä semmoinen vuositasolla semmoinen 30-40 000. Ja nythän me lähdettiin siihen, että me ollaan viime kesänä hankittu omat autot. Meillä on keskuskeittiöllä omat autot ja oma kuski. Ja sitten se kuski tekee muutakin työtä meille siellä keittiöllä, kun ajaa sitä autoa. No, julkisessa tarjouskilpailussa se suurin haaste on se, että tavoittaa ne toimijat ja tuottajat. Ja se markkinavuoropuhelu, niin se on se suurin haaste siinä, että pitäisi olla enemmän aikaa kiertää kenttää, hakea niitä toimijoita. Mutta siihen ei vaan ole resursseja, että käyttäisi työaikaa siihen, että kävisi keskustelemassa ja tapaamassa niitä toimijoita ja tuottajia. Mä olen nyt saanut oikeuden ja ilon, että mä oon päässyt katsomaan sitä työkalua ja tutustua siihen työkaluun, niin minusta se on ensimmäinen semmoinen, minkä minä näen, että sillä oikeasti julkisella puolella on käyttöä ja hyötyä. Että se toive, mitä olettakin jo toteuttamassa meille, että se olisi se, että me voitaisiin toteuttaa sillä, kun kaikki julkisen puolen hankinnathan pitää kilpailuttaa virallisesti, mutta se olisi se työkalu, millä me päästäisiin tekemään se markkinakartoitus, markkinavuoropuhelu. Et minä voi laittaa sinne, että minä haluan 15 grammasen lihapyörykän. Niin siihen ei välttämättä se teollisuus pystykään vastaamaan. Mutta se PK-yrittäjä voi ajatella, että no, alan pyörittää noille niitä 15 grammasia. Mutta teollisuus ei muuta sitä tuotantolinjaa. Minä näkisin, että siinä pienyrittäjillä se olisi justinkin se, että sitten tietenkin se, että siellähän varmaan voisi olla sitten joku täppi, että haluaako, että hänen nimi, että joku toinenkin yrittäjä näkee toiset yrittäjät siellä. Niin silloin kun sinne tulee esimerkiksi siltä kunnalta se tarjouspyyntö, voi tehdä yhteistarjouksia, voi tarjota yhdessä. Et pannaankin nämä kalatuotteet yhteen ja tarjotaan yhdessä, tehdään yhteistarjous. Ei se ole kielletty. Eli tavallaan tämä verkostoituminen, tämä toimisi vielä paremmin, että silloin niin meillähän se pitää mennä sen markkinavuoropuhelun ja markkinakartoituksen kautta. Me ei voida ostaa suoraan sitä se viihan tarjouskilpailu. Mutta ravintolat ja yksityiset toimijat, jotka ei ole hankintalain alaisia, niin heillä voi laittaa sinne, että jos tarvitsee vaikka 100 kiloa kalaa, niin siellä on kalastaja ykkönen, jolla onkin vain 50 kiloa kalaa, niin sinne voi joku toinen tarjota sen toisen puoliskon tai vaikka 10 kiloa siellä. Eli tämä verkostoituminen. Kun meillä kuitenkin monesti sanohan, niin kuin ravintolayrittäjäkin sanoo, että he ei pysty ostamaan niitä, kun ei ne volyymit riitä. Mutta tämä verkostoituminen, se on ihan yksi haile, tuleeko se siika sitten johonkin leville, että jos ajattelee, että tuleeko se Lokasta puolet ja vaikka Miekojärveltä loput. Että kunhan me saadaan se logistiikka siihen väliin. Tämä pitäisi niinku huomioida. Niillä ei taas sitten, ravintolapuolellahan ei ole tämmöistä hankintalakia, mikä estää.